Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah! Metro FM Facebook-sivu on sitä varten, että sinne tulee mukavia kysymyksiä välillä. Siellä kilpaillaankin aina silloin tällöin. Tänään me kysytään tietenkin joulun jälkeisesti, että paljon tuli lisäkiloja. Ja me ollaan sen verran rehellisiä miehiä Perälän kanssa, että ollaan kerrottu jopa omat lisäkilomme. Mulle tuli 1 kilo ja Perälälle tuli 2 kiloa. 2 kiloa. Toinen oli sun toinen kilo. Mielellään kuultaisi myös sun mielipide, kuinka paljon sulla on tullut kiloja. Ja mehän ei käytetä näitä vastauksia muuhun kuin painonvartijat ry:lle. Lähetetään sitten tämmöinen pienimuotoinen tutkimustulos siitä, että Petro Fama kuunteli, että kuinka paljon painoa on tullut. Niin, ota kuva siitä sun uudesta pikku pyörästä rasvapallostas, mikä on tullut jouluaikana. Mutta toi painonvartijatkin on hauska homma, Kimmo. Nimittäin käsittääkseni ihmiset, kun menee painonvartioihin, niin heitähän rupeaa lähtemään näitä kiloja pois. Aivan. Niin tää firmahan on epäonnistunut. Mun mielestä tähän siitä voisi haastaa oikeuteen, koska eikö niitten nimenomaan pitäisi vahtia, että ne kilot ei pääse lähtemään mihinkään? Se on kyllä kanssa totta. Mm. Voi. No, mutta sen sanoit, minkä nyt sanoit. Niin, toisella ihmisellä nuo kilot menee mahaan, toisella ne menee maamaan. Saattaa mennä leukaan tai mihin hyvänsä, mutta mistä tää tuli mieleen? Ei mistään. Tuli vaan mieleen tämmönen päivän kevennys. Voisi nopeasti kertoa tähän ennen kuin lähtee jälleen pääkaupunkisodun parasta musiikkia. Nimittäin Kalinainen. Tiedätkö tämmöstä henkilöä? Muistan, kyllä. Henna. Joo, hän on tästä talosta tuttu. Ja hän kertoi Maikkarin viihdeuutisille saaneensa internetin, jossa suomalainen miljonääri lupaa rahoitusta naisen mahdollisille projekteille. Kyseessä ei Kalinaisen mukaan ole huijaus, sillä nainen on jo tarkistanut miljonäärin tausta. Eli Henna on ottanut selviä, että on ihan oikein miljonääriä. Henna sanoi, että hän otti minun yhteyttä ja lupasi jopa 100 000 euroa, jos keksin hyvän ja rahaa tuottavan idean, esimerkiksi TV-ohjelmaa. Ihan tähän jo täytyy heti kommentoida, että tämä miljonääri, niin eihän varmaan itse, hän on varmaan perinnyt rahat, koska ei vaikuta kauhean fiksulta, kun hän on ajatellut, että Kalinainen keksisi jonkun loistavan TV-ohjelman. Mutta paras tässä on se, että ilman mitään kynsiä hampaita, niin Henna Kalinainen näkee tarjouksen hyvänä mahdollisuutena edetä urallaan eteenpäin. Tässä mulle tulee taas, mikä mä näen Kimmo Sainio sunkin ilmeistä, että Henna Kalinaisen ura. Mikä on hänen ura, millä hän etenisi? Joo, mä halusin kanssa tietää, miten hän ajatteli nyt viedä tätä hommaa eteenpäin. Mikä on, tekikö hän ehkä jotain jonglööritemppuja tai jotain? Mä en tiedä. Mun mielestä koska sirkuksessahan tarvitaan kaikenlaisia henkilöitä, jotka osaa tehdä jotain erityistä. Joo, jos mä ajattelin, että hänellähän voisi olla ainoa tämmöinen temppu, minkä hän voi tehdä, niin katomestemppu. Ja sehän riittää, kun hän tekee sen kerran ja häntä ei enää näy sen jälkeen, niin sitten kaikki olisi varmaan tyytyväisiä aplodeissa. Mutta siis kun tässä on myös hieno homma, kun Kalinainen ei ole vielä ottanut yhteyttä tähän suomalaismiljonääriin asian tiimoilta. Ja sitten tässä kysellään niin kuin Hennalta, että miksi suomalaismiljonääri nimenomaan hänelle tällaista mahdollisuutta. Niin tiedätkö, mitä Henna on vastannut siihen? Hän on varmaan nähnyt minut, kun olen ollut niin paljon julkisuudessa ja huomannut, että minulla on lahjoja. Metro FM. Vai että lahjoja, Henna. No niin. Sä ehdotit, että jos hän meni sirkukseen, niin hän voisi olla taikurin apulainen, joka kadotetaan, eikä hän enää tule ikinä takas. Mutta mä oon miettinyt, että turhaa, että hän käy mitään koulutusta, niin hän voisi mennä leijonan kesyttäjä. Niin se olisi hyvä. Niin. Hän voisi mennä suoraan häkkiin ja alkaa sen jälkeen vasta kesyttää. Mun mielestä se on Kimmo hieno, mitä sä sanoit tuossa äsken. Ainoa lahjat, mitä Hennalla on, ne on rakennettu häneen. Niin. Sainio ja Perälä Akseli. Metro FM:n aamussa. Arkisin 6.